Joo, ehkä mä voisin vähän ennen kuin jatketaan Tagal-harjoitusta, niin puhua yleisesti vähän tosta niin kuin ihmisen energiakehosta ja energioista energiakehossa. Mistähän mä aloittaisin? Tossa kun tehtiin ja istuttiin niin sanottua Chökchen Tögal, ei Chökchen Togal, vaan Chökchen Tögal harjoitusta, niin siinä tosiaan niin kun huomio siirretään sitä tyhjyyskehosta, tuosta Dharmakajasta Sambhogakajaan. Eli tyhjyyskehosta nautintokehoon, tyhjyyskehosta valokehoon. Ja me voidaan varsinkin silloin, kun Tögal-harjoitusta tekee henkilö, jolla on iso liuta heräämiskokemuksia, eli bumien avautumisia. Ja niin kuin meillä kaikilla nyt sitten myös bumien täydellistymisiä, eli toisin sanoen karminen keho, energiakeho on jo suurimmalta osin puhdas. Niin me voidaan sen Tögal-harjoituksen aikana, miksei myös tietenkin tyhjyyskeho harjoituksen aikana, niin kuin kokea se meidän olotilan puhtaus. Se, että se tuntuu todella niin kuin puhtaalta ja raikkaalta. Jos mennään sitten muistoissa taaksepäin vuosi, 5 vuotta, 10 vuotta ja muistellaan sitä, että miltä se tuntui aikaisemmin. Miltä tuntui se, kun sitä puhtautta ei tuntenut, kun sitä raikkautta ei tuntenut, niin se tuntui niin kuin likaselta ja tunkkaselta ja tahriintuneelta ja tahraselta ja sotkuselta. Jonkin verran on vaikutusta sillä tähän sisäiseen tunkkaisuuteen versus puhtauteen sillä, että mitkä ihmisen elämäntavat on. Työn määrä, työn merkitys, liikunnan merkitys, ruoan merkitys, seksuaalisten tapojen merkitys, sosiaalisten suhteiden merkitys, kaikki nämä perusasiat, mitä meillä elämässä on, plus sitten niin kuin elämän mielekkyys ylipäätään. Niin kuin tiedetään, niin ne, kellä tahansa, jolla on niin kuin miellyttävä työ ja täyttävä parisuhde, ihminen, joka liikkuu, ihmisellä, jolla on hyvät unitavat, niin kuin tyydyttävä seksi, me tiedetään, että ne luo sellaisen niin kuin onnellisuuden tunteen. Vaikka olisikin niin kuin minäpohjainen ajattelu, eli niin kuin näkisi dualistisesti, niin siitä huolimatta ihminen kykenee olemaan aika onnellinen sellaisessa olosuhteessa. Joskin sitten ei ole semmoista, niin kuin asiat muuttuu koko ajan, niin ei ne pysy niin kuin sillä tavalla kuin jatkuvasti semmoinen niin kuin ihanne onnellinen elämä, vaan niin kuin siitä huolimatta vaikka töyssyjä tulisikin muodossa tai toisessa, niin semmoinen perusonnellisuus niin kuin säilyy. Elikkä, ja päinvastoin, että sitten jos työ on niin kuin, ei tykkää työstään, ei rakasta kumppaniaan, on stressiä elämässä, saattaa terveysongelmia, seksiä on liian vähän tai liian paljon, joka niin kuin vaikuttaa meidän energiakehoon, energiabalanssiin, unet on huonot, niin voidaan heti tajuta, että niin kuin se perusonnellisuus on poissa, jolloin myös energisen kehon tila, eli mielen tila on ihan toisenlainen kuin ihmisellä, jolla nämä asiat on balanssissa. Ja
Ja jälleen me voidaan edelleen niin kuin ajatella minäpohjaisesti ja me voidaan katsoa näitä kahta kokemusta, onnellisuutta ja onnettomuutta elintapojen ja elinolosuhteiden näkökulmasta. Ja niin kuin voidaan ymmärtää se, että mikä se vaikutus on, niin kuin mikä se mielen tila on ja mikä se mielen laatu on enemmissä mielessä. Ja se, mitä sitten niin kuin Tögalissa, joka on buddhalaisen joogisen perinteen korkein harjoitus, koska se on valokehoharjoitus. Ei ole korkeampaa harjoitusta olemassa buddhalaisessa perinteessä eikä missään muussakaan perinteessä. Että niin, ei ole korkeampaa saavutusta kuin valokeho. Niin se, mitä valokehoharjoituksessa tapahtuu tai tehdään, on se, että me ollaan tai tunnistetaan se niin kuin puhtauskeho, se raikkauskeho, joka on sama kuin se niin kuin onnellisuuskokemus. Mutta se tapahtuu siinä non-dualistisessa mielenmaailmassa. Eli tämä on se syy, minkä takia niin kuin äsken tuossa harjoituksessa, mikä tehtiin, mä viittasin siihen, että niin kuin Dzogchen opetukset on salaisia opetuksia. Ja toki niin kuin on olemassa tämä niin kuin salassa pito asia tiibetiläisessä Dzogchenissa, jossa on salassapitovelvollisuus saatujen opetusten suhteen, että niitä ei julkisesti anneta, mutta se varsinaisesti se, tämä on niin kuin semmoinen kirkollinen kohta tai uskonnollinen kohta, että he ovat katsoneet parhaaksi pitää Dzogchen opetukset salassa, mutta että se varsinainen niin kuin salaaja on se samsaarinen mieli, minäpohjainen mieli, että kun minäpohjasta mielen toimintaa on, niin me ei yksinkertaisesti kyetä, sellainen mieli ei kykene tunnistamaan ja pysymään siinä mielen luonnon tunnistamisessa pitkiä aikoja. Ja sen takia se on niin kuin salattu, että se pysyy salassa sellaiselta ihmiseltä, joka ajattelee dualistisesti ja tuntee dualistisesti. Eli niin kuin mun kokemuksen mukaan se asia on hyvin yksinkertainen sen valokehon harjoittamisen suhteen, että elintavat vaikuttaa hyvin paljon siihen, miltä myös niin kuin jooginen harjoitus tai dharminen harjoitus tuntuu ja miltä toi Tögal-harjoitus tuntuu. Ja mä äsken just tarkistin, mä en ihan selvyyttä siihen saanut, mutta kun puhutaan vanhoista itämaisista niin kuin terveydenhoitotraditioista, ajurvedasta ja kiinalaisesta lääketieteestä, niin mä en saanut selvyyttä siis sille, että käytetäänkö sitä termiä niin kuin synonyyminä, mutta että siellä puhutaan erilaisista energioista, joita meillä energiakehossa on ja joilla on myös fyysisessä kehossa vastaavuutensa. Ja jos sitten puhutaan tästä bindusta tai tiglestä ja suhteessa vaikka praana-energiaan, bindu ja tigle on sanskrittia ja tiibettiä ja praana puolestaan on lung tiibetiksi, praana ja lung. Ja niin kuin se, miten mä sen koen, on niin, että jos me ajatellaan ihmistä, joka on onneton, eli onnettomassa elämäntilanteessa, ja on epätyydyttävä työ ja parisuhde ja niin edespäin, niin se on niin kuin kuluttavaa tietyllä tavalla. Ja meistä kaikki on kokeneet sen meidän omassa elämässään, miltä energinen keho tuntuu silloin. Ja niin kuin se kaikki, se mitä se tarkoittaa niin kuin tästä bindun tai tiglen näkökulmasta mun oman kokemuksen niin kuin pohjalta on se, että kehosta ikään kuin häviää semmoinen voiteluaine. Tulee niin kuin, keho alkaa tuntua ihan fyysisesti niin kuin kuivemmalta, nivelet kuivemmalta. Koko olo sillä tavalla, niin kuin, jos ajatellaan jotakin auton moottoria tai jotakin muuta konetta ilman voiteluaineita tai rasvoja, niin ihan samalla tavalla siitä niin kuin
tulee semmoinen niin kuin kuiva tai kuivunut olo. Ja toisin kuin sitten, jos toisin kuin sitten, jos niin kuin tätä niin kuin bindu-energiaa, tikle-energiaa on kehossa, niin keho tuntuu hyvin niin kuin joustavalta, pehmeältä, virtaavalta ja voidellulta. Ja tähän liittyy niin kuin se, miten mä näen sen, että kun buddhalaisessa traditiossa sekä hindulaisessa puhutaan niin kuin tasapainoisista elämäntavoista, tasapainoisesta seksuaalisuudesta, unesta, kaikista näistä perusasioista, niin se johtuu niin kuin tästä. Tietenkään niin kuin kaikki buddhalaiset menetelmät ei harjoita tögalia, mutta tai ei tähtää siihen valokehosaavutukseen. Itse asiassa hyvin pieni osa buddhalaisuudesta edes puhuu valokehoasioista. Myös niin kuin Tiibetin buddhalaisuuden sisällä kyse on Nyingma-koulukunnan, eli Guru Rinpochen perustaman koulukunnan sekä Bön-koulukunnan. Niissä kahdessa harjoitetaan Dzogchenia. Jonkin verran Kagyu-koulukunnassa on myös niin kuin Dzogchen-oppeja, mutta että varsinaisesti valokeho-opetukset kuuluu Nyingma-koulukunnalle ja Bön-koulukunnalle. Nyt mä ajaudun sivuraiteille, kun mä mainitsin ton jutun noista koulukunnista. Mä olin tulossa siihen pointtiin, että sä puhut ennen sitä siitä, että se tuntuu silleen. Joo, kyllä, kyllä. Niin, että siitä huolimatta, vaikka niin kuin varsinaisesti valokeho-opetuksia harjoitetaan hyvin, hyvin pienessä osaa buddhalaisuutta ja hyvin pienessä osaa Tiibetin buddhalaisuutta, niin se, niin kuin se sama periaate niistä niin kuin tasapainoisista elämäntavoista on kuitenkin siellä olemassa, jotta se kehon ja mielen energiabalanssi niin kuin säilyy terveenä. Ja niin kuin, että se sitten dharmaharjoitus saa niin kuin terveen alustan tai hyvän alustan. Niin. Ehkä mä voisin sanoa vielä sellainen, kun me puhutaan non-dualistisen mielenharjoittamisen ja non-dualistisen joogisen harjoittamisen aivan siitä niin kuin vuoren huipusta. Että tää on niin kuin eilen laskettiin leikkiä sitä dragon levelistä. Toissa on vielä toi iso lohikäärän maalaus tuossa sun takana, niin tää on nyt sit se dragon level. Että tää on niin kuin se kultaisen lohikäärmeen niin kuin leveli, että tätä korkeampaa leveliä ei oo. Kung Fu Pandassa oli joku, niin se oli Dragon Scroll, se lahikärmekäärä. Niin jos sit puhutaan niin kuin non-dualismin näkökulmasta, katsotaan niin kuin, mä puhuin tuossa äskeisessä sessiossa visioista ja deityjen näkemisestä, symbolien näkemisestä, mandaloiden näkemisestä, geometristen kuvioiden näkemisestä, tämä on, niin kuin mä sitten myös sanoin siinä, että kun me niin kuin ollaan siinä tyhjyyskeho on niin kuin vaatimus sille, että sä pystyt harjoittamaan tögalia. Jos sitä niin kuin minättömyyden kautta tyhjyyskehon kokemusta ei ole, niin me voidaan ainoastaan niin kuin hetkellisesti, hyvin välähdyksenomaisesti niin kuin ikään kuin saada haju siitä niin nautintokehosta, sambokankajasta. Mutta sitten se tulee ja menee. Mutta kun tyhjyyskeho on niin kuin minättömyysoivallus on vakaa, niin silloin me pystytään niin kuin selkeämmin kytkeytymään siihen kehon mielellä. Eli näillä meidän relatiivisilla kehoilla, fyysisellä keholla ja mielen tasolla. Ja siinä kokemuksessa me todellakin voidaan sitten, kun me vaikka nähdään joku vajrayogini tai nähdään buddha-hahmo, onpa se joku, liittyypä se johonkin guruun tai ei, mutta me nähdään vaikka tuossa Tiinan yläpuolella on Shakyamuni Buddhan patsas, hyvin klassinen Shakyamuni patsas, niin
kun me nähdään tuollainen niin kuin buddha-visio tai buddha-visiossa, niin me tajutaan heti, että tämä ei ole mikään niin kuin ulkoinen jumala tai joku ulkoinen mikään, vaan se on se meidän oman tyhjän mielenluonto, joka sillä hetkellä saa muodon tai kuvan, saa ilmaisun buddhan hahmossa. Tai vaikka Vajran, Dorjen hahmossa, tai ihan missä tahansa hakaristi sellaisen, niin kuin joskus näkee aika hienoja niin kuin temppeleissä tai temppelikankaissa koristeissa on semmoista niin kuin hakaristeja on liitetty toisiinsa, niin se tulee sellainen iso ornamentti. Ihan samalla tavalla. Ja tämä on niin kuin aivan olennainen, koska tästä on niin valtavasti sekaannusta niin kuin non-dualistisissa opetuksissa. Onpa se sitten hindulaisuuden puolella tai buddhalaisuuden puolella. Niin kuin se, että kun me nähdään niitä visioita, niin me voidaan ymmärtää, että kaikki harjoitukset, kaikki mantrat, kaikki deityt, ne ei ole mitään, niin kuin, ne on sen meidän oman buddhaluonnon ilmentymä. Se ei ole niin, että kun meillä on joku mantra, sanotaan vaikka Om Mani Padme Hum mantra, joka on Avalokitesvaran perusmantra, myötätunnon bodhisattvan perusmantra, niin se ei ole niin, että se mantra on tavallaan joku potkulauta tai joku kulkuneuvo, että me päästään siihen johonkin myötätuntoon tai voidaan tuntea itsemme Avalokitesvarana, vaan se on se Avalokitesvara. Ja tämä on niin kuin tämä dualismi sen välillä, että joku tekniikka on alhaisempi tai kuin mantra tai visualisaatio, mikä se harjoitusmuoto onkaan, joku mudra, että se on niin kuin alhaisempi muoto, joku kulkuneuvo, joku potkulauta tai fillari, jolla me päästään johonkin, niin tämä dualismi on niin kuin aivan virheellinen. Et jos on kyseessä niin kuin autenttinen opetuslinja, niin silloin me voidaan nähdä se, tai sanoisiko näin, että autenttinen harjoitus, jos me tehdään harjoitusta oikealla tavalla, niin me voidaan saman tien nähdä, että näiden kahden välillä ei ole dualismia ollenkaan. Näiden kahden välillä ei ole dualismia ollenkaan. Vaan että kyse on vain niin kuin ilmenemismuodosta, siitä, että siitä niin kuin tyhjästä mielenluonnosta nousee ja ilmenee asioita. Ja tämähän on koko tyhjyysfilosofian pointti, että kaikki ilmiöt on tyhjiä samalla, kun kaikki ilmiöt on hereillä. Joten jos me niin kuin nähdään tai ajatellaan niin, että joku tekniikka, en mä nyt halua tehdä noita manimantroja, koska se on vaan semmoista jotain tekemistä, että mä haluan vaan olla siinä mielenluonnossa tai non-dualistisessa kokemuksessa, niin se on niin kuin tavallaan todella kypsymätön tai naivi näkökulma, että se, siinä ei niin kuin, jos on tätä mieltä, niin siinä ei ole niin kuin päästy niin kuin oikeastaan alkuruutua pitemmälle. Myöskin mikä on tavattoman mahtava juttu, eli just puhuttiin siitä, että buddhalaisuus on aika tylsää. Tai buddhalaisuudella on tosi tylsä kuva ihmisille. Ja no, ei se ole syyttä, ilman syytä niin kuin muodostunut se mielikuva, että munkin mielestäni buddhalaisuus on valtaosalta aika tylsää. Buddhalaisuus, buddhalainen harjoittaminen ja buddhalaiset harjoittajat vaikuttaa aika tylsiltä välillä ja kuivilta välillä. Ikään kuin heistä olisi niin kuin semmoinen elämän ilo ja spontaanius hävinnyt pois. No, meillä jokaisella on niitä niin kuin vaativia harjoitusjaksoja, niin sanottuja dark nightteja, jolloin niin kuin ilo on tiessään meistä, mutta että se yleinen mielikuva buddhalaisista, että buddhalaisuus on niin kuin jotakin tylsää tai semmoista pakotettua, dogmaattista, uskonnollista, niin mä kyllä en ollenkaan syytä ihmisiä, joilla on tällainen mielikuva. Mutta samalla sitten, no, buddhalaisuudessa on valtava määrä erilaisia opetuksia, erilaisia menetelmiä, jotka on hyvin erilaisia toisistaan. Ja tällä hetkellä
valitettavasti niin kuin siitä isosta kirjosta buddhalaisia opetuksia on hyvin pieni määrä, mitkä on niin kuin levinnyt maailmanlaajuisesti. Ja se mielikuva muodostuu niin kuin Theravada tai Hinayana buddhalaisuuden tai Zen buddhalaisuuden mielikuvien mukaan, jotka eivät ole tantrisia menetelmiä. Eli ne on niin kuin hyvin riisuttuja, hyvin yksinkertaisia. Mikähän se on renunciation niin kuin suomeksi? Tämmöinen niin kuin kieltäymykseen perustuvia harjoitustapoja. Ja niin, se on niin kuin niin sanotut sutramenetelmät, niin niistä se niin kuin elämän ilo ja väri ja se räiskyntä, niin kuin ilotulitus on tiessään. Mutta tantrisessa buddhalaisuudessa, Vajrayanassahan on juuri päinvastoin. Eli niin kuin ensinnäkin kaikki sisältyy harjoitukseen, kaikenlaiset nautinnot sisältyy harjoitukseen, myös niin kuin seksuaalisuus, seksi sisältyy harjoitukseen, taide sisältyy harjoitukseen, kaikki elämässä sisältyy harjoitukseen. Eli niin kuin, tantrisissa tavoissa me ei niin kuin vältetä tiettyjä asioita, niin kuin sutrisessa tehdään. Ja mä taas kadotin langan, miten tämä liittyy siihen niin kuin Tögaliin. Niin, ehkä se oli vaan se niin kuin toteamus siitä, että niin, se oli tosiaan se pointti, että niin kuin tuossa aiemmin sanoin, niin siitä huolimatta vaikka niin kuin tasapainoisia elämäntapoja painotetaan niin Hinayana buddhalaisuudessa, eli klassisessa buddhalaisuudessa, ja myös Mahayana buddhalaisuudessa, esimerkiksi Zen buddhalaisuudessa, joka lännessä on ihan valtavan iso yhteisö, niin niin kuin sanoin, niin valokehoharjoitusta, joka nimenomaan, siis niin kuin tuossa aiemmin sanoin, niin se sanskritissa tämä samboga kaja tarkoittaa enjoyment body, eli nautintokeho. Eli tätä nautintokehoa tai valokehoharjoitusta ei tehdä kuin todella pienessä osassa buddhalaisuutta. Ja se vaikuttaa siihen, mun nähdäkseni, miltä buddhalaisuus näyttää, miltä tuntuu, kun se menee eri buddhalaisiin ryhmiin harjoittamaan, niin miltä se yhteisö siellä tuntuu. Elikkä mun nähdäkseni, niin kun mä oon vähän haistellut sitä vuosien varrella, että minkä takia buddhalaisuus, niin kun buddhalaisuudessa on niin paljon, niin kun painotetaan sitä tyhjyys- tai minättömyyskehoa, dharmakajaa, niin se on siitä syystä, että se antaa niin kun mahdollisuuden, kun me pelkästään tutkitaan sitä niin kun minättömyyskehoa, tyhjyyskehoa, ilmiöiden tyhjyysluontoa, niin se antaa meille selkeyttä. Sillä on potentiaali antaa meille kaikki selkeys, mitä me tarvitaan. Kaikki selkeys, niin kuin mikä meissä potentiaalisesti on. Mutta se tapahtuu sen kustannuksella. Ja se on se syy, minkä takia buddhalaisuus vaikuttaa niin tylsältä ja buddhalaiset vaikuttaa niin kuivilta monesti. On se, että kun me keskitytään siihen tyhjyyskehoon, siihen dharmakajaan, niin se sivuuttaa sen. Rikkaus, niin kuin sen rikkausmakukehon, sen nautintokehon. Ja tämä on niin kuin lähtökohtaisestikin se, että niin kuin kaikki kehot, kaikki buddha-kehot on yhtä. Mutta kun ne eritellään tyhjyyskehoksi, nautintokehoksi, sitten on fyysinen keho, jossa nämä kaikki ilmenee, niin
me voidaan ikään kuin tehdä selkoa niistä kehoista. Ja se on niin kuin se buddhalaisuuden hyvä puoli. Mutta tämä kahtiajako niin kuin tyhjyyskeho ja valokeho välillä on täysin niin kuin, onko se superficial, eli niin kuin, se on pelkästään niin kuin, pinnallinen. Niin. Ja se on ihan hyvä ratkaisu, se on ihan hyvä painotus, mutta että se vaan pitäisi niin kuin ymmärtää, että niin, se on todellakin vaan niin kuin pinnallinen linjaveto ikään kuin buddhalaisuudessa. Mä oon harjoittanut myös hindulaista tantraa aikoinaan, saivatantraa, ja oon saivatantraperinteen opettaja. Ja siellä se linjaveto niin sanottujen Shiva- ja Shakti-prinsiippien välillä, se on niin kuin huomattavasti pienempi. Ne on huomattavasti lähempänä toisiaan. Että siellä niin kuin on tavallista sanoa, että Shivassa on Shakti ja Shaktissa on Shiva. Eli buddhalaisittain Dharmakajassa on Sambhogakaya ja Sambhogakajassa on Dharmakaya. Että ne on niin kuin saman kolikon kääntöpuolia. Mutta niin kuin se sitten, niin kuin se huono puoli sitten, tai mahdollinen kompastuskuoppa ja todellinen kompastuskuoppa sitten niin kuin siinä, että jos näitä kehoja ei eroteta huolellisesti, on siinä, että koska tyhjyyskehon oivaltaminen ja näkeminen tekee sen, että se minä tunne häviää meiltä kehos mielestä. Eli meillä on vähemmän ja vähemmän minäpohjaista tuntemista ja reagointia asioihin. Ja jos sitä tyhjyyttä ei sitten näe, ja sitten sä viet huomio siihen niin kuin nautintokehoon, niin silloin sä jäät auttamatta kiinni hyvin karkeisiin autuustiloihin, eli blissitiloihin. Ja tää on sitten todella yleistä hindulaisuuden puolella, hindulaisessa tantrassa, hindulaisessa joogassa, hyvin monissa hindulaisesta perinteestä tulleissa harjoituksissa. Siellä jäädään kiinni sellaiseen niin kuin blisseihin. Mä tiedän, koska mä oon tehnyt sitä harjoitusta niin paljon, että mä oon itse ollut siinä umpikujassa. Ja oon nähnyt sitä niin paljon eri yhteisöissä, että tiedän, että näin tapahtuu. Ja niin, se on se sama umpikuja, josta Sakyamuni Buddha löysi itsensä 2500 vuotta sitten. Hän oli kiinni niin kuin näissä absorptiomeditaatioissa, eli blissitiloissa. Ja sitten jossakin vaiheessa, kun oli vuosia sitä tehnyt, niin tajusi, että ei hemmetti, että niin kuin, ei tämä niin kuin tälleen toimi. Että mä oon nyt istunut tässä niin kuin 8 tuntia, ja sitten kun mä nousen ylös, niin se sama minä pompsahtaa sieltä esiin. Eli hän näki niin kuin suoraan sen, että okei, tämä blissi on niin kuin tavallaan hyvä asia, mutta se on vaan niin kuin hetkellinen kupla, johon mä meen. Mutta sitten kun mä niin kuin joudun jättämään sen kuplan, mun pitää lähteä pesemään pyykkiä tai käymään kaupassa tai jotakin, niin sitten se niin kuin vanha prinssi sieltä palatsista, tyytymätön prinssi, tuleekin takaisin. Ja niin, siitä sai sitten... Sakyamuni Buddha lopetti sen blissimeditaation, niin blissimeditoinnin, blississä lillumisen ja loppuunkin sitten historiaa, kun hän sai ensimmäisen heräämiskokemuksen. Ensimmäinen bumi aukesi Sakyamunilla, niin siitä lähti toisenlainen jooginen ura. Mutta tätä tosiaan näkee niin kuin hindulaisessa joogassa ja tantrassa aika paljonkin, mukaan lukien sitten myös tässä modernissa tantraskenessä. Niin kun äsken viittasin tuohon niin kun seksiin ja seksuaalisuuteen, niin se niin kun karkeen blissin perässä ja karkeen seksuaalisen orgasmin perässä juokseminen on tässä niin kun nykytantrassa, seksitantrassa tosi tunnettu. Että niin kun en mä ollenkaan niin kun syytä ketään siitä, että ei siinä ole mitään vikaa, että joku haluaa parempia orgasmeja, joku haluaa parempia niin kun nautinnon hetkiä tässä samsaarisessa kaauksessa ja kurassa, missä me kaikki tarvotaan. Ei siinä ole mitään väärää, mutta
meillä on potentiaali mennä paljon syvemmälle. Eli se, että jos siinä ei tavallaan ole mitään väärää niin kuin lillua blisseissä ja niin kuin nauttia sitä blisseistä, mutta niin kuin on huomattavasti enemmän syvyyttä, mihin me voidaan mennä. Ja niin kuin äsken tuossa tehtiin tuota tökalhäärytystä valokehoharkkaa, niin se on se kaikkein syvimmä, jos sanotaan seksuaalisin termein, niin se on se kaikkein syvimmän orgasmin taso. Se ei tuu, eikä se mene, mutta se on koko ajan niin kuin meidän koko olemuksen täyttävä kokemus. Ja se on aika kova juttu silloin. Se on niin kuin huomattavasti niin kuin, niin no, ei se niin kuin tavallaan, mikään ei voi kilpailla sille, että mikään ei voi kilpailla sellaiselle nautinnolle, joka on kaiken kattava ja kaikessa koko ajan. Joo, ja sitten mä sanoin vielä, ohimennen sanoin sellaisen termin kuin sahaja nanda. Ananda on sanskritinkielinen sana, joka tarkoittaa autuutta. Sahaja, eli sahaja, tarkoittaa spontaaniutta tai luonnollisuutta. Ja sahaja nanda sekä sahaja termit on sellaisia, jotka intialaisten mahasidhojen kirjoituksessa vilisee ihan jatkuvasti. Ja jos joku katsoo tätä videota, niin ehkä mä sanon alustuksena sen, että tämä mahasiddha-termi tarkoittaa siis niinku täydellisesti oivaltanutta mestaria tai henkilöä, naista tai miestä, joita on historiassa ollut valtavan paljon. Mutta että sitten ensimmäisenä vuosisatoina ajanlaskun jälkeen, ja siitä noin 1000 vuotta eteenpäin, niin Intiassa on ollut valtavasti mahasidhoja, täysin valaistuneita mestareita, jotka on ollut kaikki maallikkoja. Siellä on ollut kaikenlaista porukkaa. Siellä on ollut kirjanpitäjiä ja duunareita ja huoria ja baarinpitäjiä ja juoppoja ja käsityöläisiä, vaikka ketään. Siellä on ollut niin kuin kirjo yhteiskunnan. Ja erakkoja tietenkin, että siellä on ollut niin kuin kokonainen kirjo erilaisia ihmisiä, miehiä ja naisia, jotka on tehneet tantrista harjoitusta, johon on sisältynyt tosiaan niin kuin kaikenlaiset kokemukset elämässä, niin kärsimykset kuin nautintokokemukset, mukaan lukien bilettäminen ja seksin harrastaminen. Ja mä en nyt muista, että olisikohan se niin kuin tiibetiläisessä mahamudra-perinteestä, joka on saanut syntynsä sieltä mahasiddha-ajoilta Intiasta, niin puhutaan neljästä erilaisesta bliss, neljästä erilaista autuuden laadusta. Ja en nyt muista, mitkä ne kolme edeltävää on, mutta että niin kuin tuossa edeltävässä sessiossa selitin, niin me lähdetään niin kuin karkeammasta semmoisesta niin kuin intoxicating bliss, eli niin kuin päihdyttävästä, humaluttavasta blissikokemuksesta hienovaraisempaan päin. Ja se sahaja bliss, joka siinä valokehotogalissa tunnistetaan, niin on se kaikkein hienovaraisin. Et siitä ei pääse enää niin kuin mihinkään. Mitähän muuta voisi sanoa mahasidhoista? Joo, ehkä mä voisin vielä lisätä sen, että niin kuin viittasin tuossa äsken tällaisen kieltäymykseen perustuvista buddhalaisista menetelmistä hinajana ja mahajana buddhalaisuudessa, niin, joka perustuu hyvin voimakkaasti luostarilaitokseen ja tähän niin kuin munkkinunna vihkimys, ordinaatio, järjestelmään, niin
Sakyamuni Buddha perusti aikoinaan buddhalaisen luostarijärjestelmän. Ja sille oli varmaan omat perusteensa siihen aikaan, että hän perusti buddhalaisuuden tai tradition, joka nykyisin tunnetaan nimellä buddhalaisuus, sen aikaisessa Pohjois-Intiassa jossa oli kastijärjestelmä käytössä. Ja hänellä oli varmaan niin kuin hyvät syyt sille, että hän perusti niin kuin munkki- ja nunnakunnan ja luokitteli sitten harjoittajat munkkeihin, nunniin, miesmaallikkoihin ja naismaallikkoihin. Ja tästä on sitten, niin tätä on tulkittu tätä niin kuin monastisuuden ja maallikkouden sitä on tulkittu eri tavoin. Ja se useimmiten on tulkittu niin, että on kaikkein paras olla munkki. Siitä seuraavaksi on parempi olla miesmaallikko. Sitten tulee vasta naisnunnat ja sitten tulee naismaallikot. Ja kaikki monastisen buddhalaisuuden linjat ei ole varmaankaan sanoneet näin, mutta monet on. Eli naiset on aina laitettu lytätty alemmas. Ja myöskin sitten, niin kuin on ajateltu, tai ajatellaan edelleen näin, monella suunnalla monastista buddhalaisuutta, että on, jos sä haluat saavuttaa buddhuuden tai valaistumisen tai arhattiuden, joka on, arhat saavutus on pemakolaisittain kuudennen bumin täydellistyminen, eli se on niin kuin alempana buddha-saavutusta, huomattavasti alempana. Että jos haluat saavuttaa sellaisen tai tällaisen valaistumisen, niin sit sun pitää olla munkki tai nunna, ihan välttämättä. Että se niin kuin, monesti sanotaan näin, että se ei ole mahdollista maallikoille. Että ei niin kuin, sun pitää elää siinä selibaatissa ja sun pitää syödä kasvisruokaa ja sä et voi niin kuin tehdä mitään. Sä et niin kuin voi, mä sanon vähän karrikoidusti tämän, mutta sä et voi periaatteessa niin kuin nauttia mistään maallisista ilmiöistä, vaan sun täytyy niin kuin omistautua täysin sille niin kuin hengelliselle elämäntavalle. Tantrisesta näkökulmasta tämä on aika niin kuin rajallinen ja varmaan aika moni mahasita sanoisi, että aika naurettava näkökulma, hyvin epäkypsä näkökulma ja hyvin niin kuin kehittymätön näkökulma. Et siinä niin kuin suljetaan niin monia ovia, ja että ne ovet sulkemalla sä luot niin kuin kuplan itsellesi. Ja kuplat on aina ongelmia, kun puhutaan niin kuin harjoitustavasta, joka perustuu niin kuin minättömyyteen, tyhjyysoivallukseen, niin ei siinä ole niin kuin varaa sulkea ovia mihinkään suuntaan. Toki niin kuin elämäntavallisesti ei siinä periaatteessa ole mitään vikaa niin kuin elää selibaatissa ja elää kaikkien niin kuin monastisten sääntöjen mukaan, mutta silloin vaan täytyy ymmärtää, että se on vaan niin kuin elämäntapavalinta. Ei sillä ole mitään tekemistä sen kanssa, että mihin sun harjoitus niin kuin, johtaa. Mä olin puhumassa, miten tämä nyt liittyy siihen mahasidhoihin ja niin kuin tantraan. Ehkä mä olin tulossa siihen, että niin kuin tosiaan tänä päivänä maailmalla tunnetaan, tai maailmalle on levinnyt tämmöisiä niin kuin hinajana ja mahajana sen vaikutteita, jotka sitten piirtää ihmisten mieliin oman kuvansa siitä, mitä buddhalaisuus on. Mutta se on tosiaan hyvin, hyvin pieni siivu sitä, mitä buddhalaisuus on. Ja mun nähdäkseni, kun olen tantrikko ja kannan tätä tantrista kaapua sen merkkinä, niin tantra on, kun länsimaissa yhteiskunnassa, no kristillisellä puolella on toki luostarikunta, mutta että niin, länsimaisessa kulttuurissa ei varsinaisesti tämmöistä kahtiajakoa maallikkoiden ja niin kuin luostareiden välillä silleen ole olemassa. Ja ehkä se pointti, minkä mä haluan tehdä selväksi, on vaan se, että on olemassa menetelmä nimeltä tantra tai vajrayana. Timanttikulkuneuvo, joka on maallikoille suunniteltu.
Eli se niin kuin kattaa, meidän ei tarvitse muuttaa elämästään tai poistaa elämästään mitään tekijöitä tai häiriötekijöitä, voidaksemme saavuttaa buddhuuden. Ja tantra on kulkuneuvona, vajrayana on kulkuneuvona sekä hinajanan että mahajanan yläpuolella. Että ne opetukset on. Ja tämä on sitten tärkeää myös ymmärtää, että niin kuin tantrinen buddhalaisuus rakentuu sen hinajana ja mahajana meditaatioiden päälle. Mahajana ja vajrayanahan on sillä tavalla, että molemmissa on tyhjyysfilosofia. Mutta vajrayana on niin kuin käyttää mantroja ja perustuu vihkimyksiin ja niin kuin, on niin kuin, vajrayana on tantrinen kulkuneuvo, mutta mahajana buddhalaisuus on edelleen sutrinen kulkuneuvo. Että niin, mutta niissä ei niin kuin filosofisesti ajateltuna ole eroa mahajanassa ja vajrayanassa. Mutta tosiaan niin kuin, modernissa maailmassa, jossa kaupungit on isoja ja ihmisiä on paljon, niin jossa harjoitukselle on aikaa suhteellisen vähän, niin on olemassa tantriset harjoitukset, jotka siitä huolimatta tämän ajan hektisyydestä ja hengestä huolimatta tarjoaa meille polun puhuta. Tarjoaa kenelle tahansa polun buddhuuteen. Siinä tuli oikeastaan niin kuin vähän laidasta laitaan kaikenlaista. Mä aloin puhumaan siitä valokehohommasta ja tyhjyyskehosta. Ehkä yksi sellainen asia, minkä kanssa niin kuin voisin lisätä tähän. Mä oon näistä kaikista asioista puhunut aika paljon niin kuin aiemmissa puheissani ja blogiteksteissäni. Yksi sellainen asia, mikä tämän niin kuin tantrisen buddhalaisuuden, kun länsimainen ihminen lähestyy tantrista buddhalaisuutta, niin tämä meidän yhteiskunta ja nykymaailmahan on aika sekulaarinen, uskonnoton ja niin kuin, sanoisiko niin kuin mystiikasta riisuttu maailma. Eli meillä täällä Suomessa on luterilainen kristillisyys, niin kuin valtauskonto. Ja no Euroopassa on katolilaisuutta ja muita kristillisyyden koulukuntia, jossa on jonkin verran enemmän niin kuin mystillisiä piirteitä, mutta sitten niin kuin tämän niin kuin länsimaisen sivistyksen ja niin kuin tieteeseen perustuvan maailman katsomuksen vuoksi, niin mä kuitenkin sanoisin, että tämä meidän niin kuin kristillisissä maissa niin on hyvin tämmöinen niin kuin sekulaarinen, uskonnoton ja mystiikasta riisuttu näkemys ihmisillä ja katsontatapa ihmisillä. Ja sitten kun länsimaiset ihmiset lähestyy tantraa, niin sieltä tulee niin kuin gurujen kuvia ja deityjen kuvia ja kaikkia tätä kuvastoa heti ja kaikkia symboleita ja semmoisia asioita, joita ihmiset näkee niin kuin kirkoissa esimerkiksi, niin kaikkia kultaisia ornamentteja ja kaikkia näitä symboleita ja Jeesuksen ja opetuslapsia ja arkkienkeleitä ja muita enkeleitä ja muita niin kuin olentoja. Niin se saattaa länsimaisen ihmisen mielessä assosioitua niin kuin jotenkin semmoiseksi niin kuin, silleen, että toi näyttää niin kuin vanhalta jutulta tai jotenkin niin kuin out of date. Mutta että kuten sanottu, se mistä mä aloitin tämän puheenvuoron, niin oli se, että ne kaikki löytyy meidän omasta mielestä. Jos mennään pohjaan asti, niin ne löytyy sieltä. Eli ne ei tule mistään. Niin meidän ei tarvitse eikä pidä uskoa mihinkään guruihin tai jumaliin tai deityihin. Tai ei tarvitse uskoa mihinkään niin kuin ulkopuolisiin voimiin buddhalaisen meditaation polulla, vaan ne kaikki on löydettävissä kenen tahansa kohdalla
meidän omasta mielenvirrasta. Ja sieltä tulee tantra. Kiitos tästä puheenvuorosta.